Moi kaikille! Mun nimi on Johka ja tää on Ilo pienistä asioista. Tällä kertaa ilon tuojia on kissat ja niiden touhut. On jännä, miten paljon kissa voi ihan pelkällä läsnäolollaan tuoda hyvää mieltä. Sen ei edes tarvitse tehdä mitään erityisiä temppuja, vaan pelkkä kissan tavanomaisen hengailun seuraaminen voi tuoda hymyn huulille. On tykännyt kissoista niin pitkään kuin muistan. Jo pienenä lapsena piirtelin ja kirjoitin satuja kissaprinsessa Miun seikkailuista. Miu vaelteli yksin milloin tähdissä, milloin maan päällä ja päätyi lopulta onnellisesti omaan linnaan asumaan, tai sitten jäi vain itsekseen tanssimaan. Ehkä se heijasteli jotain mun elämän alitajusta symboliikkaa ja toiveita. Mä sain mun ekan kissan ystävältä lahjaksi ja se oli kyllä paras lahja keltään ikinä. Sen jälkeen kissoja on tullut lisää ja nyt niitä on meillä 4. 3 on vapaaherrattaria sisäkissoja ja 4 on meidän reipas joka paikan työkissa Iitu, joka on pitänyt tontin puhtaana myyristä jo 6 vuotta. Rakkalla lapsella on monta nimeä ja meidän 4 kissalla yhteensä varmaan 80. Mä oon joskus miettinyt, että voisin sijoittua kärkikahinoihin lemmikille lässyttämisen SM-kisoissa. Lapsille en ole lässyttänyt koskaan, mutta kissoille senkin edestä. Jos kissat saa touhuillansa sinunkin sydämen sulamaan, jätä videolle tykkäys.